Täti on varmaan kato YouTubeen laittaa sitten. Hän on pyydikäs. Mitä? Älä! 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 Älä tee mulle mitään! Eikä. Oho, se oli... Eiku jaama, mutta se oli niinku ihan vaan perussavu. Mitä mä sanoin sitä perseilystä? You were a little out of line up there. Kas niin. Niin, eli tosiaan tossa on lukittu ovi vasemmalla ja oli jotain niinku pummeja edessä. Kyllä. Se vois säjäyttääkin auki. Joo. Mulla on 3 lamia. Joo, muuta on loppu. Sä oot räjähdys säteellä. Toivottavasti noi ei kuulu. No ei ne näköjään kuulu. Tuo ylhäällä on toi polttoaineasema. Hei, jutellaanko pummeille ennen kuin mennään eteenpäin? Näköjään se tästä pääsee niinku... Joo. ...tiippailemaan. Se on tuo vasemmalla ylhäällä toi... ...pensa-asema. I'm freezing my ass off over here. You said that already. I'll say it again. I'm freezing my ass off. How's it going? Down, man. It's going down and it keeps going down. You're a long way from a city. How do you get by out here? We were living in the gas station. They threw us out. The soldiers? Yeah, I'm gonna sneak in there while they're sleeping and start a fire. If you ever did one thing you talked about doing... I know my business, woman. I'm going in there right now. What's the best way? Myself? I was gonna take the sewer. See, I got a key. Mind if I borrow it? Sure, man. You go in first and scout around. I'll go later when they're fast asleep and won't suspect a thing. Need any hardware? The army used to have a command post up there. I found weapon mods for accuracy and recoil, which you can have for 750 and 400. Also, a rebreather. How about 1500? Tarvitaanko me mitään? Ei varmaan. Not interested. I don't have to stand for this. You don't cut rights. Yeah. Okay. Menee varmaan pihalle. Otaks me vilkaista muuten droonilla aika? Joo, mä oon miettiä. Mä pistän vaikka droonin menemään, niin... Joo. Tää syö aika hyvin tuota bioenergiaa, mutta okei. Tullaan niinku koppiin. Siinä on reikä ulos. Yksi partio jo ulkopuolella. Rynnäkkökiväärimies. Tästä näkee etuovelle. Toisessa päässä pihaa partioi joku toinen. Mä sanoisin, että tästä on ihan turvallista mennä ylös. Joo. Vaan hiljaa tosiaan. Sillä ei varmaan oo tota... hengityslaitetta, niin se voisi yrittää lamauttaa. Did anybody else hear something? Uh-oh. That's the one. Okay, drop him. Oh, kato. Aukas tästä. Tämä ääkti pahni. Joo. Se meni
aika kakasti, mutta... Joo. Siinä oli yksi tota noin niinku... sivu ihan täysin auki tässä. Niin on kommando oikein. Joo, kävi tää oli vaan huono säkä. Sattu olemaan just silloin. Ei oo luoteja, mutta mä pidän assault rifleä vaikka valmiin. Aloita. Tuhottu. Noniin. Mä voisin droonin lähettää sisään. Etuhuone clear, oikea huone, ikkuna ja ovi. Takahuone näkyy niinku hyllyjen läpi. Sanoisin, että... Oho. Ei näkyä. Panttivankia ei vielä löydy. Takana vessa ja... Täällä näytä ketään oleva. Tuolla takana oli yksi tyyppi. Mä en tiedä missä se on. Tää näyttäis olevan aika clear. Joo. Tää niinku polttoa aina asia. No siis täällä on joku tyyppi täällä, mutta täältä olla... Eikö mikä? Mikä toi on? Onks toi koira? Se koira. Katos joo. Tästä ei varmaan pääse hyppää. Ei tarvis boostia. Tai lamikiipeilyä harrastaa. Tai sitten... Tommosen... Jos hakee täältä tommosen... Boksin. Sä menit sisään. Joo, ne on niin kaukana, että... Tää ei osu pistoolella. Okei, mä taisin saada ne koirat. Voisin tuon vartijan ampua tarkkuuskiväri, jos se suostuu pysymään paikalla. Ah, hälytys tuli. Paus. Ah, mippejä. Something's in here. Uh-oh. Sergeant, is that you? Step contact. Proceeding as discussed. Target locked. Oi, oi, oi. Mä menen katolle suojaa. Where'd he go? It's him. Ai pahus, ne on ampunut panttivangin. Tiffany. Joo. Oh, my poor baby. I can't bear to watch any longer. Get out of there, JC. Thanks for trying. Oi ei. Oi ei. Tää nyt meni pieleen. That's too bad about Tiffany. I gave it my best shot. We know you did. Dr. Savage wanted me to thank you for trying. Let him know I'm sorry about his daughter. Meanwhile, can you drop me off the submarine base? I'd like to make a try for the Ocean Labs UC. Sure. John oli aika tarkkoja tässä tehtävässä, ettei tuu yhtään mölyä. Jep. Tai sillä lailla, kun siinä oli hälytysnappi siinä vieressä, että kun me räiskittiin toisella puolella polttoaineasemaa, niin se ei silleen vaikuttanut, mutta sitten kun on liian lähellä, niin kuuluu laukauksia, niin... Joo. Tai sitten se on jotenkin merkattu, että toi on vaan niinku, tarkkuuskiväri on vaan niinku äänekkäämpi ase. Niin, niinhän se on. Se olisi melkein jollain stelttipistoolilla pitänyt ampua. Ja se objektiiveja meillä nyt on. Form the recent damage. Majestic fellow ocean lab recovered the schematic
Grey Savage needs to complete the universal core structure. Steal a mini sub from URV module. Submerge just offshore. Then take it to ocean lab. Muistaakseni tää oli tämmönen näin niinku läpijuoksu kenttä. Eli niinku tarkoitus löytää se sukellusvene vaan. Joo. Potti. Joo. Miten sä haluat tehdä, että oliks meillä kuvia tästä? Ei. Mennään cloakilla vaan ohi. Mennään vaan cloakilla ohi. Okei, ready? Go. Joo. Tuo vasemmalla näyttäis olevan tommonen vedessä oleva. Sä kuolit. Okei. Okay. Eiks sulla ollut toi noin toi cloakki päällä? Mulla oli kyllä cloakki päällä, mutta... No ei mitään, mä tuun täältä. Hey, stop right there. What? Watch yourself. This one's some kind of man. Mä sain avaimet. Watch it. He hasn't gone far. Joo, mulla se jostain syystä ei niinku... Mulla oli cloakki, mut se silti huomas mut. Ne kuulee sun äänen. Aivan. Siis kun sä juokset. Joo. Mä otin jalka... Ne jostain syystä tässä pelissä tykkää ampua jalkoihin. Anyway, joo. Sain meille niinku avaimet. Yes. Eli sen on... Jos viittit katella, että minne tonne, miten tonne pääsis tonne... siellä on meribasin päällä on tarkka ampuja. Oliko sulla yhtään tarkka ammuta? Joo, mutta ammuta. Tarkkuuskiväärin ammuksia. Okei, eli... Tietysti tonne vois muuten vaan uidakin. Tuli muuten mieleen. Mä oon täällä vasemmassa reunassa sen potin vieressä niinku pienessä tämmössä... Ja sä kuolit. Joo, mä hiivin ton vierestä niinku cloakki päälle ja silti se huomas mut. Joo. Okei. No... No joo, mä... Saatko sun kamat takasi? Ne on tuolla vedessä niinku... No koitan päästä tonne veteen vaan. Okei. Okay. Joo, ei millään. Ei mitään. Mä yritän veteen tätä vasta tää steltti päällä. Jees, mä olen vedessä. Mä löysin sinut. Sä oot tässä näin. Mä oon sun ruumiin vieressä. Tietysti pystytkö sä hyppäämään aikaisemmin? No niin, nyt mä pääsen. Okei, okay, sä oot täällä näin. Siellä on sitten sniperi tuolla katolla, joka ampui mut justiinsa. Täällä on sukeltajia myös. Joo. Mä mutammuttiin kanssa. Se on tosi paha tarkka ampuja. Joo, mä koitan nyt jotain toista. Pystyisikö sen tarkkaampujalle tekemään jotain? Mä joo. Täältä näin nyt. Koska heti jos tulee nostaa päätä pintaan, niin se ampuu. Sitten se 2 sekuntia riittää niinku hengen vetämiseen, et se ei niinku... Tää oli se, mihin tarvii sitä environmental tradingia. Joo, tonne pitää ehkä vaan sitten sukeltaa. Joo. Mä
näen sut. Siinä on kaksi suveltajaa sun vieressä. Se olisi, jos meillä olisi näitä tarkkuussa kiväärin ammuksia jäljellä, niin sitten toinen olisi ehkä helppo sniper. Joo. Pääsin tänne sisään. Ota vähän, mä tosiaan niin kun otan mun kamat, niin älä mee lataa suhtuun vielä. Joo, en. Mä otan tässä. Se oli niinku... Mulla oli sekuntia aikaa ampua se. Se oli just painamassa hälytys. Okei, me vaan eteenpäin. Mua ammutaan täällä. Joo. Aha, mä kuolin. Se ilmeisesti varmaan vaan näki mut. Ja ampu sitten. Mä en usko, että ne oli noi sukeltajat, jotka ampu kuitenkaan. Mihin sä sukelsit? Tuonne pohjalle vai? Joo, sinne se, pohjaan vaan. Joo, se tais onkin fiksu. Mä käyn hakemassa mun kamat ja... Joo. Se riipiriihteri on ollut tässä sillä ihan hyvä. Joo. Mä oon tämmösen tota... täällä niinku ylhäällä. Ylhäällä. Oho! Joo. Mä täällä pistän haisemaan sillä väliin. Mä kytken sun kameran, joka näki sut, niin pois päältä. Nyt täällä on 3 kameraa 3:sta niin poissa päältä. Hyvä, jes. Mistä ne oikeesti täällä haiset? Sitten täällä on valtava määrä raatoja. Joo. Mä oon tässä tunnin paikalla. Jes, loistu. Niin on tossa vaan se multi. Tuli jo mun 4 niitä nyt ja 1 loppikin. Eli pitiks tää ottaa nyt rynnäköllä haltuun tää? Mulla on muuten kaasukranaatti. Se on tietysti aina välillä ihan hassu. Sehän oli semmoista sinappikaasua, sit mä menen ylös. Täällä on tiedemies ja tietokone. You aren't supposed to be in here. Tiedän. Mä taas. Ahkeroin tän päätteeni. Thank you.
Meillä on vaan sähköposti. Ilmeisesti on jotain tapahtunut siellä labrassa. Et siellä on turretit mennyt sekaisin tai jotain muuta sellaista. Joo. Sukellusvene. Oi oi, niitä on kaksi. Meinaatko, että kummokin saa oma? Se olisi hauskaa, jos sitä mistä pääsis vielä ajaan tämmössä. Mind if I borrow one of the subs? Not the one on the right. I am replacing the rotors. Okay. Then I'll take the other one. You must have authorization. I need some equipment from the ocean lab. Lives depend on it. Ask the appropriate authority for a security login to open the sub bay doors. If you don't know what that means, you don't belong in here and should leave immediately. Tämä mies tietää liikaa ammutaakseen. Mä saan tästä jo avattua tästä terminaalista nää kaikki. Mut tää tietää liikaa, pitäisikö se ampua, ettei se paljasta meitä. Aamu vaan. Noin, päivä hyvä työ tehty. Noin. Jes, sitten lähdetään matkalle. Jes. Ja olemme nyt siirtyneet tänne merenalaiseen tukikohtaan, missä on tapahtunut jotain tosi pahasti mennyt pieleen. Täällä on muuten yksi kriiseri. Jahas. Look out the window to the northeast. The building with the green beacon is the crew module. It should contain a lift that goes down to the manufacturing level. Careful, JC. The Ocean Lab's electrical systems are waterlogged and misfiring. Turrets and security systems won't behave like you expect, and the transgenics have probably sprung their cages. Eli niitten mutanttihirviöt on myös painnut. No niin. Se ei tee hälytystä. Se varmaan vartioi noita elukoita. Joo. Eli yläkerrassa oli vielä lisää noita ovia. Joo. Tässä on ainakin toi... tykkitori. Ja sitten siinä on myöskin tietokone pääte, että sä saisit hakkeroitua ton niinku tykkitornin pois, jos haluat. Eli esimerkiksi vaikka... Cloakki päälle, ja mä voin sanoa, kun sulla on cloakki päällä. Missä kohtaa se terminaali on? Se oli ihan tässä vasemmalla puolella tätä ovea. Näkee. Okei. Okay. Mun nyt olet näkymätön. Mä vaikka oikealta. Mä pidän sen mielenkiintoa yllä. Noin. Taisit saada. Joo. Mulla oli osa tällä kertaa olla niinku operaatioharhautus. Siinä pitää varmaan vaan juosta ohi. Niin, tää pistää sen. Siinä oli myös portaat alas. Tää tarvii avaimen. Aivan. Ei oo koodia. Joo. Mä voin laminkin heittää tonne. Mikä ettei oo. Jos sulla on liikaa niitä. Onks tää niinku... Se on iso räjähde. Miten tää heitetään? Onks se vaan niinku, että mä vaan... Pidät pohjassa ja tehtä vähän ylös. Ihan vähän ylös. Se muuten räjähtää sitten tosi kovaa. Okei. Okay. Mulla ei vaan bioenergiaa yhtään. Eli sä pääse cloakilla tyyliin disaploimaan sen tai jotain? Pääsen. Se näki mut silti. Näköjään nää näkee läpi niinku tosta näkymättömyydestä nää tykkitornit. Mulla löytyis 2 bioelektrikselliä. Yksi loppikki. Tuossa on itse asiassa ovi, joka on ehkä niinku... Joo. Mä voin kokeilla itse asiassa tuolla haulikkolampua. Se on vähän huono. Hei, mä tuon sulle bioelektrik sellin. Tuossa oli avainta.
sillä oli avain. Okei. Okay. Joo. Ei tarvikaan tätä näin. Sillä oli kuollut sotilas, jolla oli avain. 2 pistettä jäi torsoon. Älä nyt ihmeessä. Oho, mä vahingossa heitin jonkun. Varassi on kaasua. Miksi? Mun piti painaa nimittäin toista nappia, niin mä painoin vahingossa. Okei, okay, nyt mullakin on bioenergia. Tossa on sulle yksi selli. Käytän toisen. Odotetaan nyt ihan rauhassa, että tää... Toi sinappikaasu lähtee tosta pois. Joo. Ja sitten vaan nopeasti tosta yli. Koska nyt meillä on avain tänne. Jees. Tää ei ole tän vaikeempi. Siellä on muuten monsteri. Lukka. Vasemmalla on kans. Nää vaan ampuu kans. Kuoli. Nice. Meinasi kuolla. Here's the door that is locked by a keypad. Ai niin joo, meillä... Mä löysin niinkun... Tota noin niin... Salasanan. Niin jossain täällä oli... Aikaisemmassa huoneessa taisi olla toi... ovi, joka oli lukittu salasanalla. Okay. Jos siitä pääsis niinkun ilman, että joutuu iskentelemaan hirveen pitkälle. Joo. Se on niinku täällä, jossa oli näitä viherkasveja. Ensimmäinen niinku huone, mikä on niin... Tää avautuu. Täällä on kuivempi reitti. Noniin. Advancement bonus. Past the checkpoint is an excavation area where they were expanding the facility. Beyond that should be the crew module. Se no-klippi olikaan taas. Joo. Siis toi luotisuojahan auttaisi tietysti. Mm. On nyt se miakka. Se on tuolla vasemmalla. Tulee koti. Tää on niinku se boss fight. No niin, nyt se kuoli. No no. Oho. Okei, eli... Kreittejä ainakin jokin verran. Loppikkeja 2 kappaletta. Ja vipu. Pitäisikö se vivusta vetää? Mm-hmm. Ehdottomasti. Ehdottomasti. Okay. Oh! haluatko lukita vastauksen? Joo. Ei saa kyllä. Kuolitko sääkin? Ei. Nyt, okay, nyt täällä ei ole enää sähköä, mä vaan odotin, että se meni pois. Joo. Okei, ne on vaarallisia nää kokeilut. Tietän nimis. Danger high voltage. Luki. täällä
lisää näitä pieniä monstereita. Ei sulla olisi yhtä lockpickia. Ei oo valitettavasti. Tän sain auki. Löytyy se avain. Yes. Miekan valossa... Ouch. Ais löysit jo jotain. Jokinlaisen tunneli. On muuten majoitustilat pistetty aika kauas tässä tukikohdassa. No joo. Tää on kyllä melkoinen sokkala. Joo. Semmonen Bond-pahiksen sokku. Tuossa on holo. Mä lupin. Siellä on joku iso. Mä löysin automaattihaulikon. Ai. Mikä se on? Niin se on tommonen robotti. Mä katsoin, että se on joku elukka. Siinä pitäis olla niinku se 762 ja sitten siinä 20 millin ja niillä ei joku vastaava. Okei. Inventaariossa kun klikkaat asetta. Yes. Joo, se on vähän hassusti. Joo. Eli jos mä aloitan täältä, niin sä vaikka oikealta hyökkäät sitten ihan kippuun. Joo. Ready? Joo. Aloite, alko. Tuhoutu. Noni. Ei paljon tarvittais. No me vähän niinku saatiin se taas niinku ristituleen, että... Jep. Minkä mä löydin jonku... Scramble Grenade. Joo, se on niinku... Heidintegranaatti. Olisiko se... Yes. ...juttu täällä? Hissi saadaan laskettua alas. Joo. Mulla ei mitään ajua mihin tää menee, mutta tää näyttää kivalta. Tää on käynyt pienimuotoinen tämmönen... tykkitorni. Järjestelmää seinällä missä on hakkeroin tietokone tällä hetkellä. En oo vielä. No olipas tylsää, täällä ei ollut yhtään mitään. Joo, siinä molemmissa päässä on näköjään tommonen... Oi. Ei kun katos, tässä on, joo, tässä on ihan mun vieressä on yks. Ne pitäis saada jotain eteen, jotain tota... Täällä on yksi iso tämmönen metalli juttu. Tää on tosi, tosi vaikeeta työntää. Ei. Otin osumaan. Pystyyks ton lamilla tuhoon ton? Todennäköisesti kyllä. Mäpäs heitän. Joo, sen takia niitä ei kannata ihan joka paikkaa heitellä niitä lameja. Saat sen vaan tarpeeksi lähelle, niin se on taas semmonen ydintuho. Meni. Noin. Ei tuhoutunut. Mitä? Räjähti ihan vieressä. Mä yritän. Activate bridge. Kamera pois. Mä oon huonossa kunnossa, mutta olen vielä elossa. Hei, pois! Mä sain sillan alas.
Hyvä. Hyvä. Mä olen ihan romuda. Ouch. Sulla on bioenergiaa? Ei. Mä just se hiilasin itteni, mut kädet ja jalat on ihan romuna. Mä menin. Täällä on... Oi. Joo, hoida sä tehtävä. Mä hiilaan tässä näin. Kyllä on kunnon kyborgi vaan ottaa niinku pari myötä niinku konekiväriammuksia hoitaa tehtävä. I'm leaving a copy of the schematic in your data folder. It's exactly what we need. I'll catch a ride with Jock and meet you on top of the subbase's command module, just on shore. Pop page. Hello. In case you were wondering, Helios intercepted your transmission. We accessed the Ocean Lab computers ourselves, which means our UCs will be operational shortly. Meanwhile, we will be manufacturing a cure to the virus. A cure? A cure? Do you have any idea how easy it will be for me to make a new virus? All I have to do is find a very large prime number and multiply. And all we have to do is crack the code. Mathematically unlikely, as are your chances of leaving the Ocean Lab, by the way. Your next page. Your greatest strength was secrecy. But now we know everything, including your present location. Always the optimist. You would need an army to attack me at Area 51, and pretty soon, if the missile is accurate, your X-51 will be a thin, gray smudge where Vandenberg used to be. Yeah. Ai jaa, okei. Okay. Pahi suho, että me ei lähetä täältä niinku elossa. Mm. Oliko se tää itseasiassa, mistä pääsin pihalle? Katsotaan. Oho! Tommy Denton had sudden heart attack. Paus. Nyt olis tarvinnu... Nikolan vitistöä tohon hissin väliin. Ouch! Tää oli se vastas määstä. Joo, tää oli nimenomaan sellainen. Mä löysin täältä ne ison kasan noita botteja, spider botteja, mikä tota noin ei ammottakaan tällä hetkellä. We picked up a submarine approaching the URV bay. It could be an ambush. Hurry! Okay, täällä kuuluu pieniä jalkojen ääniä. In case you haven't noticed, I have the same augmentation technology as you. Then this will be a good fight. With the exception that I have a newer version of the firmware. You should have surrendered. Sulla plasmaa se! Mä sain lyötyä sen miekan. Kuoliks sä? Joo, meni alle sekunti, niin mä olin kuollut. No, sehän plasmaa seilla sut, että... Plasma rifle. Jees, mä sain plasma riflen takasi. Oho. Ai, pahus.